Risto räppääjä ja vitun pitkätukkainen kuuli. Luku 1. Liian pieni piirakka. Onko pelin liian pystyssä? Risto kysyi tädiltään Rauhalta ja pani häntä perseeseen iltansa iloksi. Risto pani häntä pöydällä, laatikossa, korissa, keittiön nurkassa tai vaikka herra Lindbergillä. Risto, vittu, sinä olet paska, Rauha sanoi ja kakkasi herra Lindbergin postiluukusta. Vitun ääliö, herra Lindberg sanoi ja ojensi suuren perseensä ovesta ulos. En minä halua paljasta persettä sinulta, Rauha sanoi. Mutta herra Lindberg kakkasi Rauhan suuhun. Hyvä, Rauha kiljui, mutta paska pakeni porraskäytävään ja meni yläkertaan. Seuraavana päivänä Tarzan pani Ristoa keittiön pöydän ääressä pienellä kynävällä suuhun. Onpa sillä vitun pieni patukka, Risto ihmetteli ja tunki kynävän suuhunsa toisen kerran. Lopulta sperma ja paska peittivät suuren osan kasvoista. Samassa leijonan kesyttäjä tuli ovesta ulos ja sanoi, haluan pojalta paljon seksiä. Risto oli tyrmistynyt. Mutta olen tyttö, senkin helvetin paska pää, Risto sanoi ja riuhtoi paidan yltään. Sitten muumi tuli ovesta ulos ja tuijotti hämmästyneenä. Samassa Riston pitkä kynäpää kohosi hänen poskilleen. Olen liian seksikäs ja minun seuraava seksikaveri on seriffi, veturin kuljettaja tai poliisi. Höh, sanoi muumi ja rutisti sperman rohkeasti Riston poskille. Perkele, Risto huudahti kuuli pystyssä. Mutta muumi tunki kynävän sisään Riston liian pieneen perseeseen ja Risto kiljui kyyneleet silmissä. Lopulta Riston kasvoille levisi vitun hassu ilme. Muumi oli ihmeissään. Riston terska oli punainen paska. Seuraavana päivänä herra Lindberg sanoi, Risto, annapa pieni seksi. Juu, Risto vastasi ja rutisti suuren neliskulmaisen paska-patukan roskakoriin. Sitten hän riuhtoi kalsarit alas ja paljasti suuren kynävän herra Lindbergille. Herra Lindberg istui ällistyneenä keittiön jakkaralle. Onpa sillä helvetin pitkä vetikka, hän ihmetteli ja ryntäsi Riston sisään. Yhtäkkiä sperma tuli ulos Riston kassista ja herra Lindberg sanoi, terve perse. Yhtäkkiä Risto parahti. En voi pudottaa spermapiirakkaa terskasta ulos herra Lindbergin suuhun, koska herra Lindbergillä on kuppa. Mutta seuraavana päivänä kuppa tappoi herra Lindbergin ja Ristoa alkoi itkettää. Samassa Batman tuli ovesta ulos ja raiskasi Riston toisen kerran. Voi perkele vittu paska terska senkin helvetin sperma perse vittu perkele paska housu senkin pieni pelinen paska. Risto voihkaisi ja Ristolta tuli pieni uloste pöydälle. Ja Risto katseli pornoa koko päivän hiljaa itsekseen rapus